No niin, Teepo Lumatti tässä, terve. Niin 2020 syyskuun klubiteja laatui katsellaan parhaillaan. Ja, mä esittelin tuossa jo yhden teen, mikä oli tämmöistä kiinalaista valkosteetä. Ja nyt mennään seuraavaan teehen. Ja, samalla tavalla kuin se kiinalainen valkoinen tee, niin sehän tuli niiltä tätä vaaleet ja kevyttä ja sitten tätä sekoitusta. Ja samoin tässä, että vaaleet ja kevyet ja sitten sekoitukset, niin niihin tulee sitten tämä tee. Ja japanilaiset vihreät teitä nyt sitten tällä kertaa, ja meillä on ollut tässä nyt klubisarja, meillä on oikeastaan joka kuukausi ollut japanilaiset vihreät teitä, ja samoin nyt tässä kuussa, ja niin ne on Kagoshima-alueella ihan Etelä-Japanissa tuotettuja teelaatuja, ja samoin myös tämä. Ja nyt sitten niin, tämä tee, niin, mä voin tuossa näyttää vähän tuota lehteä, eli viime kuussa klubissa meillä oli tämmöistä kabusetsaa, mikä on tämmöinen niin kuin varjostettu tee, eli teepensait varjostetaan ennen kuin sitä teetä poimitaan, ja siinä on ajatus se, että se vähempi auringonvalo, niin se muuttaa niitä teelehtiä vähän niin kuin kirkkaamman vihreä, tai no sanotaan tumman vihreän värisen, mutta kuitenkin lisää sitä vihreyttä, mikä siinä on siinä lehdessä, ja usein myös tuo makeut ja pehmeyt lisää siihen makuun. Ja nyt tämä tee, niin tämä on tämä on myös kabusetsa, mutta tämä onkin tämmöinen fukamushi kabusetsa. Ja tarkoittaa sitä, että tämä on myös poimittu teepensas, mitkä on varjostettu joksikin aikaa ennen poimintaa, mutta sitten fukamushi tarkoittaa sitä, että tämä on vähän voimakkaammin höyrytetty tee. Eli Japanissa tehdään niin, että kun se teelehti on poimittu, niin ne menee semmoiseen tavallaan kammioon, missä kuuma höyry läpäisee niitä lehtiä. Ja se tekee sen, että vähän sama asia kuin höyryttää jotain vihanneksia, niin se tavallaan säilyttää sen niin kuin vihreän väri siinä. Ja samoin se estää tässä tee sen, että se lähde hapettumaan se tee ja se pysyy vihreänä. Ja japanilaiset tykkää tehdä sen siihen heti alkuun sen höyrytyksen, koska ne tykkää, että vihreän teen pitäisi olla mahdollisimman vihreän väristä. Että esimerkiksi sit vaikka Kiinassa, niin siellä se on se prosessi vähän hitaampi, kun se sitten paahtamalla tavallaan estetään se hapettuminen. Ja sen takia joskus kiinalaisissa vihreästä voi näkyä vähän ruskeat väri jossain siellä täällä. Ja nyt sitten fukamushi, niin tässä on se höyrytys tehty tavanomaista voimakkaammin. Ja se, mitä sillä saadaan aikaiseksi, on se, tai usein ajatellaan, että siitä tulee semmoinen niin kuin pehmeämpi siitä mausta siitä voimakkaamman höyrytyksen takia, että se poistaisi semmoista kitkeryhmiä, mitä teessä on aina jonkin verran. Ja niin sitten hyvin usein näkee, että nämä fukamushit on tämmöisiä tosi silppuisia. Ja samoin tuossa, kun mä näytin lähikuvaa, niin siinä näkyisi myös se, että tämä on aika tämmöistä silppusta lehti. Ja sitten semmoinen mielenkiintoinen piirre myös tässä teessä, että tämä on semmoinen Asatsuyu-nimisestä lajikkeesta poimittu tee. Ja tämä Asatsuyu, niin se on itse asiassa näitä Japanissa, kun on siinä joskus 50-60-luvun lähdetty kehittämään näitä ja rekisteröimään näitä TPSS-lajikkeita, niin se on itse asiassa niitä hiukan vanhempia lajikkeita. Ja semmoisia piirteitä, mitä täällä Asatsujulla on, niin on, yksi on se, että se, siinä on semmoinen gyokuro, tai tämmöistä varjostettu, pitkään varjostettua teetä muistuttava maku ilman, että sitä edes varjostetaan. Eli jos se tehdään vaan sensana, eli sitä ei koskaan varjosteta ennen sitä poimintaa, niin siinä on siitä huolimatta semmoinen niin kuin umaminen ja tosi semmoinen pehmeä, vähän semmoinen niin kuin palkkoherneinen maku. Ja se on se, mitkä niin kuin enemmän yhdistetään näihin tämmöisiin varjostettuihin teelaatuihin, niin kuin kabusetsa ja erityisesti gyokuro, mikä on vielä pidempään varjostettua. Ja tätä Asatsuyu on semmoinen lajike, missä on niinku luontaisesti tosi semmoinen pehmeä se maku. Ja tämä on nyt sitten semmoisesta, mutta sitten tämä oli nyt sitten sen lisäksi niin, myös varjostettu tee. Ehkä lajikkeena niin Asatsuyu niin ei ehkä ihan kaikista yleisimpiä, mutta ei se nyt mikään valtava harvinainenkaan ole. Meillä ensimmäistä kertaa, meillä ei ole koskaan ollut tätä lajiketta missään tees, mutta nyt ollaan saatu tämmöistä oikein hyvää laatua. Niin. Joo, sitten haistellaan vähän teelehtiä. Ja tosi semmoinen niin kuin intensiivinen. Mulla tulee vähän siitä, kun tuossa tuoksuttaa, niin kuin semmoinen niin kuin tuore puristettu appelsiinimehu. Ei sen takia, että tuoksuisi appelsiinilta, mutta se on tavallaan se tuoksu intensiivisyys. Siinä on jotain vähän samaa. Ja aika vaikea niin kuin kyllä analysoida tätä tuoksua, kun se on niin semmoinen niin kuin tiukka paketti eri tuoksuja, niin se on vähän vaikea tavallaan irrottaa siitä niitä eri tuoksuja. Mutta mä sanoisin, että siinä on joku semmoinen niin kuin eksoottinen hedelmä. Joku kiivi ehkä. Ja sitten on joku rypäleinen piirre sit myös. Ja sitten siinä on sit se semmoinen niin kuin ruohoinen mehevä tuoksu sit myös. Et aika hieno tuoksu, nyt semmoinen tavallaan tässä kohtaa hyvä pitää mielessä se, että nyt
japanilaisessa vihreästä erityisesti tämä lehden tuoksu, niin sillä on hyvin usein aika vähän tekemistä sen kanssa, että miltä se tee maistuu ja miltä se haudutettu tee tuoksuu. Et japanilaisessa, varsinkin tämän korkealaatuisessa japanilaisessa teessä, niin hyvin usein tämä lehden tuoksu, niin se on aika huono indikaattori siitä, että miltä se itse tee tulee maistumaan tai tuoksumaan. Et se on semmoinen ehkä vähän niin kuin varoituksen sana näiden teelaatujen kanssa, mutta sanotaan, mä henkilökohtaisesti, kun mä tuoksun tätä teetä, niin se kertoo mulle tosi paljon siitä, että minkä laatuinen se tee on. Heti toi tuoksu jo. Että jos se tuoksu on tavallaan, se on tavallaan niin kuin jotain muuta kuin mitä voisi teen lehdeltä odottaa. Ja jos siinä on sellainen tietty intensiivisyys, niin se yleensä kertoo siitä, että se laatu on aika hyvä. Ja tässä on niin kuin just semmoisen korkeatasoisen japanilaisen teen tuoksu. Mä näytän tuosta noin vähän, minkä verran mä sitä tuohon laitoin. Eli aika silppusta lehteen mä laitoin. Se on semmoinen ihan ehkä vähempään ruokalusikallinen tuossa toi määrä. Ja näin. Joo, ja sitten mä unohdin itse asiassa, mun tuli mieleen just sitten tästä Asatsuju-lajikkeesta vielä sellainen juttu, että toinen piirre, että siinä on tämä, että se on tavallaan luontaisesti sellainen niin kuin varjostetuteen makuinen, vaikkei sitä olisi varjostettu edes. Niin sitten toinen piirre, mistä se on erittäin kuuluisa, on se, että se on tosi vihreän värinen haudutettuna, ja tämä on kyllä. Tämä tee on itse asiassa niinku ihan täysin överi siinä suhteessa, että tämä on niinku aivan tolkuttoman vihreän väristä. Et hyvin usein japanilaisissa vihreissä teissä, niin niinku tuon teen väri on semmoinen niinku haudutettuna aika hyvä indikaattori, mitä vihreämpää se on, niin yleensä sitä parempaa se on. Ja samoin toi lehti, niin mitä enemmän siinä on semmoista tummaa vihreät ja mitä vähemmän siinä on semmoista kellertävää kalpeet vihreät, niin yleensä sitä parempaa se on. Ja nyt tämä lajike, tämä Asatsuju, niin tämä on vielä semmoinen, että tämä on ihan tolkuttoman vihreän väristä. Niin kuin, että siitä ei tule enää oikeastaan vihreä edes mieleen, vaan se on enemmän semmoinen, niin kuin, mulla tulee mieleen toi Futurama, kun siinä oli semmoinen joku Slurm-niminen juoma tai joku, ja se on semmoista niin kuin, ihan niin kuin neonvihreätä väristä, niin tämä on just sen näköistä, että tämä on niin kuin jopa semmoisen niin kuin koomisen vihreän värin, että tämä ei oikein näytä enää edes vihreältä teeltä varsinaisesti. Mutta katsellaan, tossa nyt mä näytän tossa hiukan, että se lähti tossa hautumaan, ja aika silppusta on, että nyt sitten tän teen kanssa, niin tässä tulee hyvin herkästi, niin kuin melkein mistä hyvänsä teekannus tulee noita lehtiä läpi, koska tässä on aika silppusta toi lehti, niin että kannattaa yrittää teevälineistä löytää se kannu tai väline, missä on kaikista hieno reikä siinä siivillä, jos ei halua teelehteen niin kuin tuohon maljaan. Jaha, olisikohan se sitten siinä, mä tuosta kaatelen ja niin se näyttää vähän tuollaisen niin utuiselta. Mä yritän kaataa vähän hitaasti tässä, niin jos toi lehtimassa pysyisi vähän enemmän tuossa kannussa. Mulla tässä kannussa, niin tää on kiinalaiselta teillä parempi, koska tässä on niin kuin toi siivilä on sillä tavalla kohtuu tiivis, mutta ei se ole ollenkaan niin tiivis kuin se saisi tällaisella teillä olla. Näin. Jes. Ja tosiaan tosi tämmönen niin kuin voimakkaan vihreä värinen tää tee kyllä. Voin tosta vähän näyttää. Vihreä väri teessä on itse asiassa valokuvauksellisesti tosi haastava yleensä niin kuin tallentaa. Että sitä, kun mä kuvaan paljon teetä niin kuin tommosia ihan tuotekuvia, niin toi vihreän teen väri, niin se on melkein aina sitä joutuu säätämään, että sen saa niin kuin, että se näyttää siltä, kun sen pitäisi näyttää. Että se on tosi sellainen vaikea jotenkin saada taltioitua. Joo, mutta se on aika tuommoista vihreän väristä tämä. No niin, katsotaan sitten, mitä täältä ollaan saatu aikaiseksi. Ja tässä kannus, niin tämä on semmoinen niin kuin umaminen massa lähinnä tämä tuoksu. Että tässä ei nyt hirveästi, on siinä ehkä vähän joku ruohonvärsävy ehkä. Ja sitten sitä semmoista palkohernet ehkä sitä hiukan. Mutta se on aika semmoinen niin kuin mehevä. Että siinä ei ole semmoista sensan niin kuin jänteikkyyttä hirveästi ja kukkaisin. Ja tässä ei ole kyllä sitä. Että tämä on niin kuin ihan, se on aika semmoinen umaminen massa lähinnä. Ja tämä tee on harvinaisen mieto tästä maljasta. Tästä ei juuri niin kuin tuoksu, tässä ei juuri mitään tuoksua ole hirveästi. On kysyt nyt hiukan, aistin semmoisen taas se umamisen sävy, mutta se on vähän niin kuin maitoinen umaminen jollain tavalla. Mutta aika mieto tässä maljassa.
Noin, ja tämä makukin on, niinku, se on niinku enemmän sellainen niinku pehmeä valli lähinnäkin, että siinä ei sit puuttuu sellainen niinku rakenne jossain määrin. Kyllä se sitten, kun se vähän aikaa maku kehittyy, niin sitten se alkaa homma, että tavallaan siinä on semmoinen, niin kuin, ei kitkeryt, mutta siinä on semmoinen tietty jämäkkyys sitten kuitenkin, mutta se tulee vasta tuosta, mä oon, niin kuin, kun sitä on vähän aikaa pitänyt suussa, niin vasta itse alkaa huomaa. Ja tota umamin sävy siinä on niin kuin reippaasti, että se on semmoinen niin kuin mehevä maku, mistä tulee ehkä mieleen joku ehkä merilevä tai jopa lihaa niin kuin jollain tavalla. Ja nyt sitten, tämän tehianous on tästä näin, kun sä oot jo nialassu, niin sitten se tavallaan se teen semmoinen niin se rakenne, niin se alkaa niin kuin selkenemään tässä, kun se on vasta siinä jälkimaussa, niin sitten sen alkaa, niin kuin, alkaa maistamaan, että mitä siinä itse asiassa on siinä sen umamin lisäksi. Ja kyllä siinä on semmoinen niin kuin raikas vegetaalisuuden sävy, ja siinä on semmoista, jotain tosi semmoista solisevaa siinä raikkaudessa. Ja joo, tulee mieleen semmoiset, just jotkut semmoiset niin kuin herneet ehkä, se on ehkä se lähin. Ja sitten ehkä jotkut vihannekset myös, ehkä niinku vihreät vihannekset. Joo, tämä on vähän semmoinen niinku, niinku makaisi jossain pumpulien keskellä. Niin semmoinen niinku pehmeä koko kokemus. Et jos kaipaa semmoista niinku tee-hetkeä, mikä ei ole semmoinen niinku aggressiivisen piristävä, niin tämä on kyllä varmaan siihen oikein hyvä, että on vähän tämmöinen pilvilinna kyllä tämä teet. Joo, mielenkiintoista vaan maistella tätä jälkimakua, että miltä se niinku tuntuu. Ja että jos kaipaa semmoista niinku pehmeät ja umamista makua, missä ei ole juurikaan mitään särmää, niin sitten tämä on kyllä oikein hyvä siihen. Mä voin tuosta vähän näyttää lähikuva, että mulla tuohon maljan pohjalla jonkin verran jäi vähän tuommoista pientä silppua sieltä tuli läpi, mutta ei toi nyt osaa oikeastaan mitään haittaa, se on vaan tuossa pohjalla ja se vaikka lailla pysyy siellä pohjalla. Joo, semmonen tee, eli kabusetsa fukamushi, tai fukamushi kabusetsa, ehkä varmaan kutsutaan fukamushi kabusetsaksi tätä sitten kuitenkin. Ja Kagoshima-alueelta Asatsu-Jula-ikkeestä 2020 vuoden teetä. Erittäin hyvä ja erittäin mielenkiintoinen laatu. Ei mitään, ensi kertaa, se on moro.